Moi! Mä ajattelin taas jälleen kerran näyttää, miten mä nykyään teen musiikkia ja haluan kurottaa sellaista termiä kohden kuin säveltäjä, composer, jossain vaiheessa elämääni. Olen nyt sitten aloittanut aina niin, että tässä on esimerkiksi Soundbrenner-ohjelma. Tässä on näitä hyviä erilaisia tahtivaihtoehtoja. Tai joskus vähän pätkii, mutta niin esimerkiksi tällaisella voi lähteä. Täältä voi tästä valikosta niin ottaa. Niin on kaikki samaa tätä neljä. Aloitetaan prosessi. Mä nykyään jostain syystä teen aina näin. Toivottavasti mä puhun tarpeeksi hiljaa. Heart limiting. Sitten hälyt pois sieltä. Ottaa vaikka 4-5. Sitten seivataan se. Joskus mä teen niin, mä taisin viimeksi tehdä niin, että mä laitan siihen kellona ja piano 10.06 mahdollisesti. Ykköstä siihen ei ehkä tarvi laittaa, mutta näin. Sitten me otetaan tuolta pois. Turhaa rasittamasta. Se olisi ehkä siinä. Tässä ollaan lopun äärellä. Eli mä oon nyt sen koko projektin laittanut yhdeksi raidaksi. Ja mä kuuntelen miltä se kuulostaapi. Ensin mä pistän sen niinku täysille. Kuuntelen, onko siellä vikoja. Sitten sen jälkeen mä normalisoin sen. Ja sitten mä sen jälkeen pan expand sen, että mä kuulen sen suunnilleen, että miltä se kuulostaa, kun se tulee stereoista. Tässä en ole kauhean tyytyväinen siihen, miltä rummut kuulostaa. Mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että mä seuraavaksi avaan projektin uudestaan. Valitsen sieltä kaikki raidat. Muokkaan rumpuraidan, soundit uudestaan, nyt mä kuuntelen sitä. Ja sit mulle käy tässä vielä se, että mä en pidä siitä, miten se kokonaisraita, minkä mä oon ympännyt, miten sieltä tulee passo ja piano esille, että se tuntuu vähän tunkkaselta. Niin mä siihen tähän valmiiseen raitaan
missä oli jo pieno ja passo, niin ympäsin vielä vähän eri tavalla muokatut pienon ja passon niin kuin uutena projektina. Ja ne mä ympäsin sitten tämmöiseksi yhdeksi raidaksi. Ja tässä ollaan nyt sitten viimeisiä hetkiä elämässä tämän muokkauksen suhteen. Eli ensin mä pan expand, että mä saan tietää ne kaikki mahdolliset sävyt, mitä sieltä tulee. Kuuntelen tarkkaan, onko rummut ja passot ja pienot mun mielestä tarpeeksi kohdillaan. Ja tulen lopulta siihen tulokseen, että seuraavaksi leikkaan itse biisille oman videon. Sen lisäksi, että mä teen tän, miten mä oon tehnyt tän biisin. Tähän meni varsin monta tuntia aikaa. En osaa soittaa trumpettia. Senkään vertaa. Mutta hei, kiva kun katsoit. Moi moi!